Ollaan täällä Kampanetissa ja tässä vieraani on Ilkka. Ilkka on nähty tuolla YouTuben tai Facebookin sivuilla ainakin tuolla Manner Espanjassa jo tänä vuonna. Missä päin sä oot tänä vuonna seikkailla? Joo, Manner Espanjassa oltiin talvi 2021-2022, eli keväällä tultiin kotiin sieltä. Me oltiin Costa Blancalla Torrevieja sillä alueella. Aha. Kävitkö Gironassa? Ei käyty tällä reissulla, edellisellä reissulla kyllä käyty. Okay. Aika aikaisemmalla, mutta ei tällä kertaa ei. Pyörittiin siinä ihan Murcian, Alicante, sillä alueella. Yleisilme oli, Costa Blancalla oli se, että siellä oli viimaa. Aurinkopaisto kyllä, mutta viimat tuli suihkuvirtaukset. Pohjois-Navata oli tarvivaatteet päällä aurinkopaisteessa, joten ei oikein jäänyt hyvä riilisi. Kuinka paljon olet kaiken kaikkiaan viettänyt nyt pyörän päällä täällä ulkomailla, siis muualla kuin Suomessa? Muualla kuin Suomessa. Siinä meni alkutalvi kokonaan. Ja nyt sitten täällä on ensimmäinen viikko, se tammi, helmi, maalis, kolme ja puoli kuukautta noin suunnilleen. Täällä? Niin on yhteensä, joo, kaiken kaikkiaan. Mikä veti taas Majorkalle? Majorkalle veti pitkästä aikaa hieno paikka, loistava tiestö, auringonpaiste. Kuinka monessa kerta sulla on täällä Majorkalla käynyt? Niitä en ole kyllä laskenut, mutta sanotaan näitä vuodesta 1998 enemmän tai vähemmän säännöllisesti. Joo, onko sulla joku vakio paikka täällä vai oletko vaihdellut näitä? Ei ole vakio paikkaa, mutta mieluiten olen tuossa Campastillan alueella, koska se on jotenkin tutumpi. Siellä on ollut aina useimmissa hotelleissa kyllä, mutta samalla alueella. Pidän siitä alueesta. Joo, eli niin kuin, nyt ollaan Campastillassa tällä hetkellä. Kyllä. Kuinka pitkään olet tällä reissulla? Nyt ollaan parin viikon reissulla, tultiin tiistaina. Joo, okay. Sitten kotimaahan ja entä sitten seuraava matka? Joo, no sitten ajellaan kotona lumihangessa. Ei ajeta, mutta tammikuun 4. päivä Gran Canarialle 5. Okei, hyvä. Gran Canarialle, menetkö Maspalomasi? Nimenomaan Maspalomasi. Mikä siellä kiehtoo? Sama kuin täällä. Tiesto nyt on tietysti puolet puuttuu, mitä täällä on, mutta aurinko, tasainen lämmin, tutut tiet, siellä on oltu useampia kuukausia kaiken kaikkiaan, että toista paikka. No niin, hieno juttu. Kiitoksia. Eipä kestä. Kampanetti on tietysti.